No niin vittu, näkyisikö nyt siitä saatana? Jumalauta, siinä on paskaa. Voinko sä potkata? Ai vittu. Kovempaa. You're too slow. Karvi mun jalkoja vielä. Kyllä se nyt vittu ei pysty. Kai me sitä avataan ikkuna. Kamera kuvas! Ei näkyy kamerassa. Vittu kamera kuvas, jäät kiikkiin. Ei me selvitään hetkeä. Pysyt saa kamera paikalla. Pysyy siinä vaan. Hyvin sä pysyy siinä niin. Baby tumu. Tagnoi muuta äijät sulle huolikunta. Loppuu tolleen. Nyt loppuu niin kaasta Katujen. Nyt jos on kuninkaasta katujen. Jos olisi TikTok-faneja, niin voitais tehdä Q&A-video. Totta. Ei nyt loppuuta mennä. Say it doesn't matter, ain't nothing at all. It goes on my destination. Look at the fine, seriously the mind. Oh, it's just so crazy. Oh baby! Yeah! Puhaltaa suoraan. Mistä puhaltaa? Että kun tulee kyllä. Vittu kun ei voi kun menee saatana! Jos sä et potki sitä vitun perkelettä! Se riittää toi auki. Ei riitä! Rat child. Rat child. Laita joku toinen biisi. Mä pelottaa tää biisi. No se kumpaa. Mikä? Kuulokee. Älä oikeesti. Bend over, please. Ajaaks mä nyt tästä vai en? Ajetaanko me pois? Voitteko auttaa multa hetkinen? En mä ollut turvavökiä. Ajo vaan. Meneekö se nyt paskaksi? Voi vittu! Sieltä tulee auto. Lisää! Morjes! Voi vittu me paskattiin se! Voi vittu!